uudet Super Soaker 275175. Tupla tankit, nelinkertainen vesimäärä. Mitä te? Yäkkää. Väärin juokset, kovaa! Näitä tehoja ei ole ennen nähty. Tästä minä tykkään. Super Soaker 275175. Better is better! Nick Parkin odotettu uutuus. Wallace ja Gromit jännityskomediassa Vähältä piti. Mielettömän hauska Oscar-voittaja Vähältä piti nyt videona. Muista myös Väärät housut ja Juustoa puuttuu. Nisikin pyörät Superkeskon kuhoksesta, Itäkeskuksen kupeesta. Sergei Prokofievin klassinen musiikkisatu Pekka ja Susi tulee uutena ja ihastuttavana versiona. Legendaarisen Oscar-voittaja Chuck Jonesin toteuttama upea elokuvan ja animaation yhdistelmä Pekka ja Susi. Saatavana nyt myyntivideona. Arvoisa juhlakansa, ensi lauantaina kierrätyskeskuksemme sulkeutuu. Ihana luuppi on päässyt matkansa päähän, mutta vielä on yksi luvassa ja silloin meillä on vieraanamme ympäristöministeri Pekka Haavisto. Loistava Pepe Wilberi. Sekä tuolla kaiken kansan takana piilossa aikakone. Joten ensi lauantaina. Kello 22.25 tuttuun aikaan. Ihana luuppi! Adios.